Niin sinne sä voit katsoa jossain laittaa, mutta se ei ole välttämättä, jos sä laitat sinne. Pitääkö sut nostaa taas sinne sängylle? No nyt ne rupees. Kato nyt. Se oli ihan, se ei anna jostain syystä oikein vasenta korvaa, koska mä en kerkeä sieltä putsaamaan. Mä aloitan jostain syystä aina koira tää nyt on 3. koira? Mä aloitan se oikeat, sit kiinnostuu siitä paperista niin paljon, että en mä kerkeä noista vasenta. Joo. Onks tää nyt 3. koira, jonka kanssa toi on? Monta sä sanot niin, että niitä saa olla? 2-3. Älä enempää sitten tutustua, jos se ei oo. Katsotko sitä suuta? On se liian pieni. Tätä Lilla tekee aina. Mä muistan silloin Aatullekin, kun Aatu oli pieni se Hansun tyttären koira. Opla. No, otetaanko me sut? No, otetaanko me sut sinne kans? Niin mä muistan. Oi! Kato, sit se kato. Niin. Minun reviirilleni ei tullut. Sinä viittii.